Dokumenttien käännättämisen pitäisi olla helppoa kuin 1, 2, 3. Me Lingosaurissa haluamme, että laadukkaiden kielenkäännösten hankkiminen on sinulle helppoa ja nopeaa. Valitset vain lähdekielen, kohdekielen ja valitset käännettävät dokumentit. Älä huolehdi, tiedostosi ovat turvassa. Kaikki tiedonsiirto tietokoneesi ja Lingosaurin välillä on salattua ja tiedostosi poistetaan järjestelmästä automaattisesti, jos et vahvista tilausta tai kun käännös on valmis. Napsauta lopuksi näytä hintapainiketta. Tässä näkyy ladatun tiedoston sanamäärä. Tässä näet käännöksen hinnan eri laatutasoille. Suosittelemme ammattilaistasoa kaikille virallisille materiaaleille, kuten esitteille, sopimusteksteille, tarjouksille, käyttöohjeille, mainosmateriaaleille ja kaikille julkaistaviksi tarkoitetuille teksteille. Normaali taso sopii epävirallisemmille teksteille, kuten sähköposteille, yrityksen sisäisille muistioille, koulutusmateriaaleille, raporteille, blogeille tai mihin tahansa, mikä ei vaadi täydellisyyttä. Tässä voit valita käännöstäsi vastaavan aihealueen, mikä auttaa Lingosauria valitsemaan sopivimman kääntäjän työhön. Halutessasi voit syöttää kääntäjää varten myös vapaamuotoista ohjeistusta, kuten tyyliohjeita tai tietoa yrityksessäsi käytetyistä termeistä. Kaikki lisätieto auttaa kääntäjää tuottamaan juuri sellaisen käännöksen kuin sinä haluat. Tässä on automaattisesti laskettu arvio toimituspäivästä. Lyhyet 1-2 sivun käännökset saat yleensä kuitenkin jo tilauspäivänä takaisin. Tehdäksesi tilauksen voit joko rekisteröityä palveluun tai syöttää tunnuksesi ja salasanasi, jos olet aiemmin jo rekisteröitynyt. Jos et halua tehdä tilausta, voit vapaasti sulkea tilaussivun tai selailla muita sivujamme. Rekisteröitymisen jälkeen näet vielä koosteen tilauksen tiedoista ennen tilauksen vahvistamista. Tilaus vahvistetaan valitsemalla maksutavan. Voit maksaa kaikilla suomalaisilla verkkopankeilla, Visalla tai Mastercardilla. Yritykset voivat valita maksutavaksi myös laskun. Kun tilaus on vahvistettu, työ lähtee heti sopivalle vapaalle kääntäjälle. Saat myös sähköpostissa vahvistuksen tilauksesta. Kun käännös on valmis, saat siitä sähköpostilla heti ilmoituksen. Sähköpostissa olevaa linkkiä klikkaamalla pääset lataamaan käännetyn tiedoston. Voisiko käännättäminen olla enää helpompaa? Ei ainakaan meidän mielestämme. Lingosaur.com